toisen kierroksen fiilis siellä metässä, kun se yleisökin heräsi niin kuin ihan perälenkillä siihen, että ei jumalista, että nyt tulee voitto. Ja se niin kuin tavallaan, mitä se päivä sitten, että mihin se päättyi siellä Lahden torilla, että en tiedä paljonko sellainen ihmisiä oli ja kaikki huutaa Iivoa, kun seisot siinä lavan takana, niin kyllä se tuntui vähän siltä, että hieno olla hiihtiä, että melkein vähän tuli semmoinen rockistaraa fiilis jo siinä, niin sitä on enää niin kuin vaikea laittaa paremmaksi sitten, että toisia kotikisoja ei ehkä meikäläisen uralle tuu, niin sit semmoista fiilistä en usko, että pystyn saamaan enää koskaan, ja se oli kuitenkin mun uran päätavoite ja siinä onnistui. Silti on raadollista ajatella, että nyt ajattelin jo keskittyvänsä seuraavaan kautta, eikä sillä lailla, että se on keskittyminen vaan niin seuraavassa kisassa pärjäämiseen, mutta oli se oman unelma täysin. Hiiholla on aina ollut semmoinen kova arvostus Suomessa ja nyt toivottavasti se niin kuin nousisikin sitten tämän niin kuin oman menestyksen myötä ja pystyisi itse tuomaan niin kuin semmoista vielä niin kuin arvostusta sille kovalle työlle, mitä hiihossa pärjäämisen eteen joutuu tekemään. Ja on pitkä aika kulunut siitä, kun oli oikeasti se niin kuin karpaasien aika ja Myllyllä veti siellä suolla ja vedettiin kovia intervallitreeniä ja muuta. Tai minä olen jo nähnyt ne Myllylän kuvat siellä suolla, mutta ehkä tässä nyt on niin kuin sitten tullut semmoinen väli, että sitä ei ole niin välttämättä jopa ihannoitu tai arvostettu. Ja tietysti menestys, hyvä menestys on aina niin kuin avainasema siihen, että se saa sen jalan sijaan se maastohiihto Suomessa, mitä se on silloin joskus pitkällä niin kuin perinteellä niin kuin sinne luonut. Ja kyllä jokaisen suomalaisen sydämessä se hiihto jollain tavalla on. Impressive skiing, impressive technique, and with a good shape, he shows that he's one of the best classic skiers in the world. I just hope he will not catch me for world gold medals, and in Olympic medals, he just needs one more gold, and then we're even. Kyllähän se on niin kuin nämä kesäkisat sillä lailla, kun on kuitenkin pitkä aika talveen, niin sitten jos jotakin tiettyä ominaisuutta kehittää, niin on kiva huomata, että siinä on hyvällä tasolla verrattuna muihin. Ja esimerkiksi tuolla Blink-festivaalilla niin pitkä 60 kilometrin tasurikisa ja sillä lailla, vaikkei siellä nyt meillä suomalaisilla valmentaja ollut mukana juottamassa, saatikka huoltamassa. Siellä oli kiva niin kuin huomata, että kestävyys riittää ja sen lihaskestävyystä pystyy niin kuin omaa perustasoa riittää siihen, että missä maailman huippu menee. Kyllähän täällä Norjassa niin kuin on tosi paljon junioreita. Junioritkin hiihtää samaan aikaan kisoja ja ne jää katsomaan kisoja. Ja täällä se hiihto on elämää tärkeämpi asia. Että kannustusta tulee ja kuvia otetaan aika paljon. Ja että näkee, että lapset ja aikuisetkin on niin kuin aidosti kiinnostuneita ja innostuneita lajista. Niin totta kai sitä ihailee tällä lailla niin kuin ulkopuolisena sitten, että se oma laji kiinnostaa täällä niin paljon, että välillä niin kuin jopa ihmetyttä, että miten se voi olla niin suurta täällä maassa. Se on suurin riski täällä ollessa, että hiihtää jäätiköllä kauden parhaat hiihtosa, että siellä pitää niin kuin malttaa kyllä suunnattoman paljon tekemisissä. Happea on niin vähän ilmassa, että siellä
niiden peruskestävyyslenkkien toteuttaminen oikealla tavalla on, vaatii niin kuin ajatusta. Että ainakaan mulla syke ei reagoi niin paljon siihen, mitä elimistön laktaattipitoisuus on, että sykkeet jää vähän matalemmalle, kun happea on vähemmän tarjolla, ja silloin on ensiarvoisen tärkeää kontrolloida laktaattitasoja tuolla ylhäällä, että pysytään oikealla tasolla. Harjoittelusta tulee tietenkin tärkeämpää tai tarkempaa lähempänä kilpailun kautta, että ei ole mahdollisuutta enää möhliä liikaa. Se korjausliike vie liikaa aikaa sitten, että kerkeet tehdä sitä ennen kuin pitäisi jo hiihtää huipputasolla. Muutama vuosi tuli itsekin hakattua päätä seinään ja sitä rajaa hakien, mutta hoksannut sitten jälkeenpäin, että mukavampaa laittaa lappurintaan, kun on ropassa jotakin jäljellä eikä ole kädet syöty kesän jäljiltä. Haluttiin tai ei, niin hiihto on kuitenkin myös välineurheilua, ja täällä Lapin lumilla on hyvä paneutua uuteen kalustoon. Yleensä kuitenkin päästään testaamaan niitä uuden lumen suksia, eikä olla pulassa sitten, kun sitä lunta sataa, ja toki vaihtelevia kelejä löytyy myös täältä. Täällä on sitten kuitenkin se koko uusi kalusto taas niin kuin tullut edellisten vuosien suksien lisäksi siihen pakkaan, ja työtä riittää aika paljon, ja ainakin itsellä on se lähtökohta, että niitä suksia ei kulki sitten liian paljon tuolla maailmalla mukana. Että löytyisi semmoinen hyvin hallussa oleva kisapakka ja olisi sieltä niin kuin mahdollisimman tarkasti poimittavissa silloin, kun tulee semmoinen keliolosuhe, missä niitä on testattu. Aika paljon helpommin sen 15 sekuntia tai 5 sekuntia ottaa sillä suksella kuin fyysisillä ominaisuuksilla. Että kaikki reenaa, mutta ainakin itse haluaa panostaa paljon myös siihen, että olisi kisan parhaita suksia. Ja yleensä mieshiihossa niin huonolla suksella kukaan ei ole kolmen joukossa. Että ei pysty olemaan edes keskinkertaisella suksella siellä. Tietenkin näitä maailmankappejakin, kun alkaa tulemaan useampi, niin ei jokaisenkin saa jännitä ihan sillä lailla ja lataudu. Et kyllä ne on ne matkat, joilta itse odottaa eniten, niin niihin huomaa, että myös edellisenä iltana siihen on semmoinen erityinen fokus. Ja joskus jopa vähän voi olla liian virkenäkin tai ylikierroksilla vähän, että ei ole kaikista helpoin saada sitä heti päästä unen päästä kiinni. Että kyllä siinä on semmoinen niin kuin henkinenkin puoli, että se, että kun itse odottaa paljon, niin silloin siihen tulee semmoinen oikeanlainen latinki jo aika varhaisessa vaiheessa. Sitten kun alkaa olla parikymmentä minuuttia lähtöön, niin esimerkiksi aika usein perinteisen 15 ennen Pertsan kisaa, niin tulee semmoinen kuitenkin pieni epävarmuus, ja koskaan ei hiihtäminen tunnu hyvältä verryttelyssä, kyllä se jännittäminen ja latautuminen vie semmoisen parhaan vireen, ja tulee jopa jollain lailla niin kuin flekmaattinen olo, ja totta kai se jännitys sillä lailla heijastuu siihen suorittamiseen, ja ennen kaikkea sitten kun on oikeasti latautunut ja kovemmat paineet siinä kisassa on, niin se tunne on voimakkaampi. Totta kai se aika paljon vaikuttaa se hyvä tulos siihen tekemiseen, että semmoinen tietynlainen flow-tila kun on, niin tekee hyvin helposti oikeita ratkaisuja niin suksitestissä kuin kaikessa muussakin, ja silloin kun kaikki onnistuu, niin ei tule mietittyä liikaa mitä tekee, vaan kaikki sujuu niin kuin pitäisi sujua. Että epäonnistumisten jälkeen on vaikea analysoida aina, että mistä se todellisuudessa johtuu. Olla niin kuin rehellinen itsellisen, niin sinne jää aina semmoinen itsekritiikki kuitenkin jollain lailla päälle, että aina ei voi voittaa, niin se käsitteleminen kohti parempaa suoritusta niin on totta kai vaikeampi silloin, kun tappio tulee. En voi sanoa koskaan, että toinen sija tuntuu hyvältä, että
Mutta ehkä jollain lailla voi jo sanoa, että on oppinut häviämään, mutta ei arvokisoissa häviämiseen voi olla ikinä varmaan tyytyväinen. Että niin se on sairaalallinen kilpailuhenkisyys, niin se miehen tiellä pitää.